Niin, no niin, tässä koronassa, kun kotona ollaan, niin oli pakko jotain puuhaa saada, niin nyt mä sain koottua tämän makitan. Akkukäyttöisen nurmileikkuri. Ja tosiaan mä en ole koskaan ajanut akkukäyttöiselle, että aika outo ja aivan saatanan kevyt koko laite. Mutta eihän periaatteessa tossa, kun ei ole moottoria, eihän siinä paina kuin nämä akut sit vaan. Nämä kahdella akulla käy 2x18 wattia, että mä laitoin ne lataamaan tuohon, niin pääsee kokeilemaan. Nuori kunni pääsee ajaa kesällä pihat nurtseen, niin saa kuulemma vähän siitä ylimääräistä sitten taskun pohjalle. Tuossa on toi keräävä, mikä kerää nurtsia ja muuta tuonne, ja sitten se saa tuossa nostettua ja tyhjennettyä. Saa nähdä. Kevyt se on kuin perkele, kun on tottunut ajaa aina tuon polttomoottorin vehkeellä. Saa nähdä, mutta itä tämmönen kestää. Saa nähdä paljon niitä lajaa sitten. Kahdella akulla se on 36 wattia yhteensä. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Tänne tulee ne akut sitten. Tuohon noin, kiitos. Ja sitten tässä on tämmöinen käynnisti, mikä tulee myös tuonne. Silloin se on virta kytketty ja tuoksi pannaan semmoista napista, painetaan päälle. En tiedä, täytyy kokeilla. Näihin kuviin ja tunnelmiin.